tarvii tänne Jusesin kaksikkanavalle vähän fiilistellä, eli terveiset täältä Tuusulasta. Mulla on tämmönen aika upea CF-moton Z-Force tonninen Sportti R kopillinen mönkkäri koeajossa, ja tästä mä oonkin tehnyt jo tonne pääkanavalle videoon, ja mä oon tätä nyt parisen tuntia täällä koeajanut ja ihmetellyt, ja ajattelin kakkoskanavallekin nyt laittaa vähän fiilistelyä, eli pääkanavalta, tuolta Juhiseisin kanavalta löytyy siis se kokonainen koeajovideo, mutta laitetaan lyhyt pätkä tänne. Eli tosiaan vähän niin kuin yhteistyössä maahantujan kanssa tämäkin video, samoin kuin se mun pääkanavalla oleva video, mä oon monta vuotta koeajanut erilaisia CF-moton malleja, ja nyt tosiaan tää on taas vähän niinku uutukainen, eli erittäin mielenkiintoinen laite kyseessä, ja ajelut on tältä erää jo vähän niinku päätöksessään. En kyllä yhtään kattonut, että mitä tossa takana oli, mutta tällaisella vehkeellä todennäköisesti niin ei ihan noin vaan jää jumiin. No niin, eli siis erittäin makosa vehje on kyseessä, ja tätä haluaisin päästä kesällä kokeilemaan jonnekin hiakkamontulle tai kunnon hiakka teille, missä saisi soittaa tällä vehkeellä. Niin se olisi niinku tavoite. Että tänään on tullut lähinnä vaan kadulla koe ajettua, että minkälainen vehje on. Ja erittäin helppo ajettavuudeltaan, meinaan noin vuosi sitten mä oon viimeksi tätä edeltäjää koe ajanut. Ja en oo sen jälkeen muistaakseni juuri koppimönkkärillä ajanut, niin hallintalaitteet on silloin kuitenkin tutut ja helpot käyttää ja sitä rataa. Ja tää uusi malli, tää Sportti R, eli tässä on se R-peräs. Tää on noin 30 senttiä leveämpi kuin se vanha malli, niin tää on aika paljon mukavempi sitten loppujen lopuksi ajellakin. Et semmonen ero tässä on siihen vanhaa ja noin 10 heppaa enemmän tehoakin. Eli mun tarvii nyt palauttaa vehje, mutta tää oli oikein mukava fiilistely tänään joka tapauksessa. Käykää tsekkaan pääkanavat se kokonainen video, nautitte varmasti. Se on moro!